Moikka kaikille! Mä oon Aino Laiho ja nyt ollaan täällä Globaali Laaksossa ja mä olen mestarina täällä yhdessä johtajaparin Olli Kamusen kanssa. No, mä opiskelen tuolla Hämeen ammattikorkeakoulussa HAMKissa muotoilua ja mun pääaineena on lasi ja keramiikka. Täällä Laaksossa samalla mä suoritan 15 opintopistettä sivuaineena. Joo, eli tämä on semmoinen organisaatio, että meillä on tässä ylimpänä kasvatus, jonka alla on sitten tarpajakasvatus, ja sen alla on sitten nämä laaksotoiminnat. Ja tämä on tavallaan mun vastuulla tämä koko laakso, yhdessä sen mun johtajaparin kanssa. Ja meillä on täällä kymppejä apuna, ja sitten on tekijöitä. Kymppejä meillä on 9, ja tekijöitä meillä on noin 50-60 kappaletta, jotka on täällä sitten niin kuin joka päivä paikalla. Mä oon JP, kulttuurituotteen opiskelija Jyväskylästä, Manistasta ammattikorkeakoulusta ja Roihun vastaava yhteisövän päällikkö. Mä opiskelen kulttuurituottajaksi ja toimin tällä hetkellä vastaavana tuottajana tässä Roihussa yhteisohjelmissa. Ja mä saan tästä työstäni Roihulla paljon opintopisteitä eri opintojaksoihin. Ja sen kautta mä pystyn niin kun olemaan ehkä tulevaisuudessa vieläkin parempi kulttuurituottaja. Johdan yli 200 henkilöä tässä ja vastaan aika isosta budjetista. Ja tuolla taustalla näkyy, harjoitellaan tällä hetkellä henkiohjelmaa. Ja iltapäivällä on veto, 12 500 ihmistä tulee tuon tontille ja se pitää saada turvallisesti tuonne menee. Ja sitä oikeastaan tässä on nyt 2 vuotta pestissä tehty ja pyritty niin valmistautua tähän päivään. Ja tällaista oikeastaan harjoittelua ei missään muualla pysty tekemään kuin partiossa, eli vaan niin päässyt tällaiseen erityiseen paikkaan asemaan tässä organisaatiossa. Moikka, mä oon Tiina. Mä opiskelen digitaalista viestintää Metropoliassa ja täällä Roihulla mä oon somemestari. Tässä on mun somepiste. Ja mä siis tuotan sisältöä, koordinoin sisältöjä eri kanaviin ja teen Roihun blogia. Mä saan tästä projektista opintopisteitä, koska tää liittyy mun alaan. Ja meidän koulussa on sellainen systeemi, missä me voidaan hakea omia projekteja osaksi opintoja. Ja meillä on tässä Roihu Akatemia ollut tässä prosessissa mukana, että ne on auttanut mua ja kertonut, että mitä mun katsii sanoo opettajille, että mä saan tämän prokkiksen niinku kurkkiin ja sellaista. Tähän mun pestiin kuuluu siis se, että mä oon tehnyt maankäytön suunnittelun kaikkiin ohjelmalaksoihin ja kaikkiin ohjelma-alueihin täällä Roihulla. Ja mä oon 5. vuoden arkkitehtiopiskelija, mä opiskelen Tampereen teknillisessä yliopistossa ja mun pääaine on kaupunkisuunnittelu. Asia, mistä mä oon oppinut kaikkein eniten täällä leirillä, on ehdottomasti vuorovaikutus, koska meillä on täällä leirillä 320 erilaista aktiviteettia ja se tarkoittaa sitä, että on 320 erilaista aktiviteetin suunnittelijaa, joilla on kaikilla oma visio siitä, että millainen se ohjelma-alue on ja millainen se aktiviteettipiste on. Tässä pestissä on päässyt tekemään todella hyvin eri skaalaisia juttuja. Mä oon miettinyt esimerkiksi sitä, että kuinka paljon tilaa tarvitsee esimerkiksi hevonen. Sitten oli myöskin tämä meidän yhteistyöohjelmien projekti, eli kuinka saadaan sellaiseen luonnon amfiin, eli sellaiseen isoon suppaan mahtumaan 17 000 ihmistä. Lisäksi tästä on mulle myös sellaista hyötyä, että saan myös tästä opintopisteitä, eli pystyn liittämään tämän projektin mun opintoihin. Olen nyt johtanut Roihun sometiimiä tässä 1,5 vuotta ja saanut niin hyvän kokemuksen viestinnästä, markkinoinnista ja johtamisesta, että mä uskon, että näillä eväillä mä pärjään työelämässä tosi hyvin. Tämä projekti on syventänyt mun markkinointi, viestintä ja johtamisosaamista enemmän kuin mä olisin ikinä voinut kuvitellakaan. Me ollaan hyödynnetty uusimpia markkinoinnin ja viestinnän työkaluja ja mulla ei olisi ollut ikinä mahdollisuutta työelämässä niin laaja-alaisesti näitä testata. Ja mä toimin Roihulla kasvatusjohtajana. Se tarkoittaa sitä, että mä oon johtanut organisaatio, missä on yhteensä 350 tekijää. Ja me ollaan 350 tekijän kanssa tehty koko tämän leirin ikäkausiohjelma. Ja siihen liittyen myös osaamisen tunnistamista aikuisilla ja sen tukemista kasvatustyössä. Siviiliammatiltani mä oon psykiatrinen sairaanhoitaja ja mä työskentelen lastenkodissa. Tämä Roihu-pesti on tarjonnut mulle mahdollisuuden käydä johtamisen erikoisammattitutkinto todennäköisesti ensimmäisenä ihmisenä Suomessa, joka on tehnyt näytöt vapaaehtoistyöorganisaatiossa. Tämä johtamisen erikoisammattitutkinnon käyminen Roihun ohella on tarjonnut mulle duunissa mahdollisuuden edetä. Ja musta on just tehty lastenkodin toinen johtaja. Kiitos Roihun ja kiitos sen osaamisen, mitä mä oon täällä saanut. Aiheesta henkilöstöjohtaminen ja asioiden johtaminen ja erilainen pulmatyöskentely. Jos mut kysytään, mitä mä oon oppinut täällä, niin se ei mahdu tähän videoon. Mä oon nimenomaan tässä Metsälaakson kansainvälisellä rastimyllyllä. Eli meillä käy kaikki Roihun kansainväliset tarpoja. Ja kielinä meillä täällä myllyllä on suomi, englanti ja ruotsi. Pääasiassa käytämme englannin kieltä. Eli mä oon tässä suorittamassa ympäristökasvattajan tutkintoa. Opiskelen Suomen ympäristöopistossa Syklissä. Ja osana mun tutkintoa mä oon kirjannut tämän meidän Metsälaakson tapahtuman, ympäristökasvatussuunnitelman. Ja tänään on tää mun varsinainen ympäristökasvatustapahtuma. No hei, mä oon Anna Kettunen ja mä oon täällä Roihulla Metsälaaksossa 10. Ja täällä tosiaan niin kun näitä 12-15-vuotiaita luotsaan eteenpäin täällä näin. Touhutaan kaikkea kivaa puusta. Ne perustaa tämmöisiä yrityksiä, metsäalan yrityksiä ja valmistaa erilaisia tuotteita. Mulla on täällä kollegana, parina Mila. Mä oon aikuiskouluttajana tällaisessa Suomen ympäristöopisto Syklissä ja siellä koulutan tällaisia ympäristökasvattajia ympäristökasvattajan koulutusohjelmassa. Ja tämä Metsälaakso on mun opiskelijan tämän Milan niin opinnäytetyö tai hän tällä tavalla niin kuin näyttötutkinnossa näyttää, että hän osaa toimia ympäristökasvattajana. Eli hän on suunnitellut tätä Metsälaaksoa ja kirjoittanut siitä semmoisen työn. Ja täällä sitten samalla arvioidaan hänen osaamistaan tämmöisessä näyttötutkinnossa. Pääsee käyttämään kaikkia kieliä. Harmittaa, ettei osaa kiinaa, siitä olisi ollut hyötyä. Moikka, mä oon Elsa ja olen 3 vuotta lääketiedettä opiskellut opiskelija. Ja mä olen täällä leirillä ollut lääketieteen opiskelijana seuraamassa lääkintäpelastuksen toimintaa, eli esimerkiksi ensiapupisteillä ja leirisairaalassa olen ollut lääkärin vieressä katsomassa, että mitä lääkinnässä oikein tapahtuu ja mitä voidaan tehdä. Ja mitä mä olen täällä oppinut on se, että miten lääkintä voi toimia kenttäolosuhteissa ja erityisesti miten se toimii partioleirillä, kun hoidetaan nuoria ja yritetään saada leirikokemus kestämään mahdollisimman pitkään ja mahdollisimman ja olen täällä Roihulla nyt sitten niin apteekissa töissä. Ammatiltani on ihan farmaseutti. Minulla on vielä proviisoriopinnot kesken. Meillä on itse asiassa täällä niin kuin varastonhallinta vähän monimutkaisempaa kuin tavallisesti. Meillä löytyy sekä näitä niin kuin itse apteekin varastoja, mitä menee asiakkaille myyntiin, mutta sitten tuossa vieressä on leirisairaala, niin heidänkin lääkkeitä varastoidaan täällä. Pitää pitää ne varastot erillään ja sitten sairaalalääkkeitä. Niin niihin on vähemmän kosketuspintaa ollut aikaisemmin, mutta nyt tiedän sitten taas paremmin niistä. Kaikki kuinka me saatiin tämä rakennettua, tämä apteekki ja hommat toimimaan, niin oli kyllä ihan mielenkiintoinen kokemus. Olen oppinut paljon ja uskon, että näyttää sitten hyvältä CV:ssäni. No niin, terve! Mä oon Kilpeläisen Riikka, sairaanhoitaja ja mä täällä leirisairaalassa toimin. Mulla on vastuualueena meidän sairaalan opiskelijat. Meillä on 2 sairaanhoitajaopiskelijaa ja 2 lähihoitajaopiskelijaa. Heillä on jokaisella henkilökohtainen ohjaaja. Ennen tätä leiriä niin katsottiin heille tavoitteet, koska heillä on ihan eri ajassa menossa opiskelut ja jokainen suuntaa vähän omalle alalle, niin henkilökohtaiset tavoitteet on tehty ennen leiriä. Ja tuolla ne on nyt sitten töitä. Moi, mä oon Jenna ja mä opiskelen nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi koulutuskeskus Alpauksella ja mä oon Roihulla leiriläisenä ja suoritan siinä samalla työpestiä Old Scouters Coffeessa. Ja mä suoritin mun ensimmäisen ammattiosaamisen näytön täällä leirillä kansainvälisille leiriläisille. Pidin sellaisen liikunnallisen jumppatuokion, missä oli eka alkulämpö ja sitten oli vähän niin kuin rankempi liikunnallinen hetki ja sitten venyttelyä ja sellaista. Moi! Mä oon Oona ja mä oon Espoosta. Mä käyn Pihtiputaan partiolinjaa. Mä oon täällä alleeris poltteessa, ne oranssit huivit. Ja mun testi on korvamaton alaleiri ja KV-apulainen. Eli mä oon ottanut huminassa staabilaisia, että oon ottanut esim. Niitten huminan koko höskään iltaohjelmassa ja siinä on tehty. Ja sitten mä oon kääntynyt rasteen englanniksi ja mä oon auttanut KV-laisia muutenkin. Ja tää Roihu on sinänsä siisti juttu, kun me saadaan tässä lukiokurssi, mikä on aika siisti. Ja. Mä oon Janne, mä opiskelen ravintoakoulun perhossa kaksoistutkintoa Roihulla Mä oon täällä Pääkahvilan keittiössä pestissä ja mä saan sitä kautta 15 osaamispistettä suorittamalla tutkinnon osan kahvilapalvelu. Mä oon Veera, mä oon Valkeakosken Korvenkäpijöistä. Mä teen täällä liven kahvilakeittiöllä. Mä toimin kympin kakkosena ja mä teen tutkintotilaisuutta Tampereen palvelu- ja ammattiopistoon. Ja tässä on nyt kyseessä kahvilapalvelu, tutkinnon osa. Tässä nyt tämmöisissä leiriolosuhteissa niin kaikki täytyy katsoa pikkusen eri tavalla kuin aikaisemmin. Että myös tämä tämmöinen etukäteisbyrokratia, mikä tähän aina liittyy aikuisten tutkintotilaisuuksiin, niin se on vaatimusta pientä säätöä, jos sen nyt sillä lailla voisi sanoa. Ja nyt ollaan jo tässä, että nyt on tutkintotilaisuus meneillään, nyt näyttää hyvältä. Mä oon Tytti Porin tulitikuista ja mä teen täällä Roihulla gradua sosiaaliseen mediaan liittyen. Mä opiskelen Turun yliopistossa pääaineena digitaalinen kulttuuri ja täällä mä tutkin sitä, että miten Roihu hyödyntää sosiaalista mediaa ennen leiriä, leirin aikana ja leirin jälkeen. Moi! Mä oon Hanna Koskela, mä oon muuttanut opiskelemaan pääkaupunkiseudulle Laurea ammattikorkeakouluun restonomiksi. Näytetyötä tein tänne Roihulle. On Express-kahviloissa kahvila 10. Express-kahviloita on 4 ja mä oon tehnyt niihin kaikkiin työvuorot. Tekijöitä on yli 100 ja on eri ikäistä ja eri pituisia päiviä kaikki tekee, niin aika paljon hommaa, mutta hyvältä tähän mennessä vaikuttaa menevän.